onkin vähän erilainen reissu nyt tulossa. Autolla ollaan liikenteessä ja tämmöisellä pienellä metsäautotiellä. Kahataan selvitäänkö perille. Korolalla mennä. Joo, semmonen reissu nyt tulossa tässä. Lähtee tuonne yhdelle mökille käymään, niin tää lähtee vähän esilämmitystä tekemään sinne, se on kylmillään ja pikkasen lämmitte uuneja valmiiksi, sitten kun sinne mennään, niin saa lämmittää oikeesti. Se on tosissaan kylmillään oleva, niin se ei tee hyvää kyllä tiiliuunille kerralla sitä lämmitte paljon. Siinä on pieniä veto-ongelmia välillä aina. Se on kylmillään ollut. Meikäläisellä onkin siihen ratkaisu, millä se todennäköisesti saadaan aika hyvin vetämään ja syttymään, mutta kahataan sitä, päästään perille, niin vähän tarkemmin. No niin, nyt ollaan täällä mökillä. Eli tässä on tämmönen hella takkayhdistelmä. Tuolla piipunpeilti avasin sen jo. Niin tässä pitää ekana lämmittää vähän tota hellaa, että saa tuon vedon tuonne kunnolliseksi. Sen jälkeen kun se on lämminnyt, niin sitten lämmittää tuota takkaavasta. Niin kahataan nyt minkälainen systeemi edellisellä kerralla, kun täällä tuli käytyä, niin ihan kokkeeksi testasi semmoista systeemiä. Tää nyt on taas ollut kylmillään ja tietää piippu ei ole kovin pitkä ja niin siellä varmasti on ilmalukko. Niin kahataan nyt. Eli ekana tuo tuhkaluukku auki. Niin meikäläisellä onkin tämmönen kaasutoho, vai mikä tää on nimeltä? Tohohan tää on. Tällä kun puhaltaa vähän aikaa. Aikaa täältä tuhkaluukusta ekana. Sinne todennäköisesti saadaan. Tää on aina ollut semmonen, kun täällä on paperia vähän poltettu ennen kuin ruvetaan lämmittämään. Niin on saatu ehkä se veto toimimaan, mutta tässä aina tapahtuu kaiken näköistä. On tapahtunut, jos pallaa vähän aikaa, sit se tupsahtaa sammuksiin ja savut sisälle. Vähän niinku meikäläisellä kotona se porimatti. Tässä porimatissa se vika ei ole, mutta se paikka, kun siellä on lyhyt piippu siinä pajalla, niin se tekee kanssa monesti sitä, että se syttyy ekana. Sitten jos eri ulko-ovea aukaisemaan, silloin tupsahtaa sammuksiin ja veto kääntyy toisinpäin ja savut sisään. Joo, laitetaan tuo kiinni tuosta
Mä tähän vielä täältä vähän. Saat sieltä piipusta ne mahdolliset ilmalukot lähtemään. Joo, kokeillas. Vähän puita sinne. Tämmösiä pienempiä tähän hellan. Saa ehkä syttymään. Ja on musta nää sormet. Olisiko sinne vielä tuo yksi laittaa? Joo, kahataas kuin käy. Tyytettää tällen. Saadaan samalla vähän sinne puhallus. Kai sä voit tälleen kiistyttää, eli eikä nyt säikähtäkö siellä, ei tää oo normaalisti tyytystapaa täälläkään mökillä, et se on vaan tää ensimmäinen kerta, että saadaan vähän lämpimään tätä hornia. Siellä voi joku kaulaa kahtoa, että mitä tuo. Tosissaan niin tää on aika konstikas. Tää kylmillä on ollut pitempään, niin saa vetää. Tää on monta kertaa tullut savutettuun tää mökki täältä savuveen. Joo, semmonen systeemi. Ei kannata pahastua nyt tästä, ei tää niin vakavaa oo, jos yhden kerran tälleen istuttaa, kun tänne tullaan. Sen jälkeen se on kyllä helppo seuraavalla lämmityskerralla. Sitten ei oo mitään ongelmaa koskaan. Ja ensimmäinen mennään tälle. Joo, pitää lämmitellä nää tästä pikkasen ja sitten kun tänne jossain vaiheessa tullaan,
Sit voi vähän napaakammin lämmittää. Aika lämminhän tuolla ulkonakin. 10 kun siellä on nyttenkin lämmintä melkein. Joo, mutta semmoista tähän aamuun. Palataanhan tässä asiaan, ei kun morjesta.